22. 22. Časkanje 3. Small talk 3. Pušiteli. Poltatteko te? Prije da. Ennen kyllä. Ali sada više ne pušim. Mutta nyt minä en enää polta. Smeta li vam ako ja pušim? Häiritseekö teitä jos poltan? Ne, apsolutno ne. Ei, ehdottomasti ei. Ne smeta mi. Se ei haittaa minua. Hoćete li popiti nešto? Juotteko jotain? Jedan konjak. Konjakkia? Ne, radije pivo. Ei, mieluummin olutta. Putujete li mnogo? Matkustatteko paljon? Da, većinom su to poslovna putovanja. Kyllä, useimmiten ne ovat työmatkoja. Ali sada smo ovdje na godišnjem odmoru. Mutta nyt olemme täällä lomalla. Kakva vrućina. Mikä kuumuus. Da, danas je stvarno vruće. Kyllä, tänään on oikein kuuma. Hajdemo na balkon. Mennään parvekkeelle. Sutra će ovdje biti zabava. Huomenna täällä on bileet. Hoćete li i vi doći? Tuletteko tekin? Da, mi smo također pozvani. Kyllä, meidät on myös kutsuttu.